Tässä nauhoitteella kerran nyt sitten Creative Commons avointen oppimateriaalin tekijänoikeuskäytänteestä. Ja täältä DigiOpexin-sivustolta löytyy tällaisia linkkejä, muun muassa tämmöinen introduction aiheeseen, eli mistä on kysymys. Niin tämä PowerPoint-aineisto on nyt jaettu Google Driven kautta ja olen tähän merkannut CC by SA-lisenssin, eli Creative Commonsin tällaisen lisenssin, jolla tätä kuka tahansa tätä aineistoa saa käyttää, kun hän mainitsee nimeni ja jakaa samalla lisenssillä eteenpäin. Yleisesti voidaan huomata, että on erilaisia avoimia oppimateriaaleja, muitakin kuin CC-lisenssi, eli tämmöinen public domain, ihan täysin niin kuin vapaat aineistot, niin sellaisiakin netistä löytyy, muun muassa Wikipediasta useasti ja monista muista tämmöisistä aineistopankeista, joissa on tämmöisiä vapaita aineistoja. Ja sitten CC0-merkintä on sitten vastaava niin kuin ikään kuin samaa asiaa. Todetaan nyt kuitenkin, että jos sellaisen aineiston hakee, niin mainitkaa aina tekijän nimi ja se linkki, mistä se alkuperäinen aineisto on haettu. Varsinkin Suomen lainsäädännössä, kun on kyse, todetaan, että isyysoikeus säilyy aina, niin silloin se tieto siihen kannattaa aina liittää, vaikka olisi tämmöinen vapaakin aine. Sitten tässä on näitä lisenssejä. Siellä on BY, ND, NCSA, tällaiset lisenssiehdot. BY merkitsee nimi pitää mainita, ND ei saa tehdä muutoksia tai johdannaisia, muokata sitä aineistoa eteenpäin. Epäkaupallinen on non-commercial ja share alike, eli jaettava samalla lisenssillä eteenpäin, jos sitä käyttää. Siitä saadaan tämän tyyppisiä 6 tämmöistä yhdistelmää. Todetaan, että opetuksessa CC BY tai CC BY SA on ne käyttökelpoisimmat, eli nimi mainittava ja jaettava eteenpäin samalla lisenssillä, niin silloin tulee sellaisia aineistoja, joita voi käyttää myös tarvittaessa esimerkiksi ammatillisessa koulutuksessa, jossain tämmöisissä vähän bisnesvetosimmissa koulutuksissa tarvittaessa, sitten niitä saa muokata niitä aineistoja eteenpäin. Toki tämä CC BY NCSA, eli kaupallisuuden estävä ehtokin monesti oppilaitoksen erilaisissa hankkeissa, oppimateriaalin tuotantohankkeissa ja näin poispäin, saattaa olla sitten, että aineistot on lisenssoitu silläkin, että kyllä niitäkin nyt tietenkin voi käyttää, mutta siinä on sitten tosiaan oltava tarkkana, että ei käytä niitä itse jatkossa mihinkään sellaiseen, missä olisi sitten muuta kuin tämmöinen normaali opetustoiminta. Tässä on muutamia esimerkkejä, miten esimerkiksi niitä lisenssointeja merkataan verkkosivuille. Täällä on nämä MIT, eli Open Courseware-saitti. Täällä on todettu, että täällä on kaikki tämä BY, NC, NSA-aineistoja. Ja mitä täältä sivustosta löytyy, tämä Open Courseware Amerikassa. Tietenkin voi todeta sen, että voi siellä olla joskus aineistoja, jotka eivät ole sen mukaisesti, ne on sitten erikseen merkattu. Internetiksi Otavan opiston perinteinen verkko, tämmöinen oppimateriaali tai nettiympäristö. Siellähän on oletuksena BY SA:ta kaikki aineistot, mutta sitten jossain kohtaa on todettu, että joissain materiaalisissa saattaa olla, tuossa on sitä lisenssiä, mutta täällä esimerkiksi todetaan, että no niin, tässä kohtaa sitä lisenssiä ei sitten sovelletakaan, vaan nämä aineistot ei sitten ole käytettävissä niin kuin millään vapaalla lisenssillä. Eli sitä voidaan tällä erikseen sitten määritellä. Blogiinsa monet voi merkata joskus sinne blogiin alaosaan tai jonnekin, että pääsääntöisesti kaikki tässä blogissa oleva materiaali on lisenssoitu jollain CC-lisenssillä, paitsi jos siellä on sitten kolmannen osapuolen aineistoja, niin sitten siinä kohdassa kerrotaan erikseen. Ja sitten kun tämä blogi on tällä lailla lisenssoitu tämmöisellä eräänlaisella koodilla, niin sitten se hakukoneetkin niitä aineistoja sitten helpommin löytää. Ja CC itse suosittelee merkkaan sen esimerkiksi näin, että except where otherwise noted, niin tämä on sitten niin kuin lisenssoitu sillä. Eli jos jossain kohtaa erikseen mainitaan, niin sitten poiketaan tästä. Täällä viimeisessä diassa voi esimerkiksi laittaa tämmöisen sitten vielä viestiä. Tässä on suora linkki sitten, joka kohtaa itse siihen kyseiseen lisenssiinkin. Eli tätä lisenssiä voi tällä lailla sitten niin kuin soveltaa, käyttää eri paikoissa. Ja CC-palvelustahan löytyy tämmöinen hakukone. No se on tässäkin mulla täällä lisenssivaihtoehdot. Näin, tietoa lisensseistä. Ja mä teen nyt pari hakua ja lisään sen tuohon
omaan aineistoon niin semmoisen jonkun kuvan tai jonkun tämän tyyppisen, niin näette, miten se sitten niin kuin haetaan niitä materiaaleja. Täällä on tämä Creative Commonsin oma hakukone. Se on siis suomen kielellä ja englannilla tämä systeemi saatavissa. Ja mä haen nyt vaikka tuolla Mobile Learning Satuk-hakusanalla, millä on tuossa jo aikaisemminkin hakenut. Rastit pannaan noihin, niin silloin se hakee just sitä CC BY tai CC BY SA-aineistoa pelkästään, eli näitä opetukseen hyvin kelpaavia. Voi valita, täällä on vähän erilaisia tämmöisiä tietokantoja. Jamendosta löytyy musiikkia, semmoista jotain vähän aloittelevien musiikin tuottajien tekemiä musiikkia. Flickristä ja Google Imagesta tulee kuvia. Nyt mä menin tuonne Flickriin näköjään tässä jo. Ja täältä voi nyt klikkailla näitä sitten. Tossa on yksi kuva, jonka voi ottaa, ja me voidaan nähdä sitten heti menemällä eteenpäin. Täältä näkee heti ne oikeudet. Clemens Löcker on tekijä. Some rights reserved. No sieltä se näkyy. Katsotaan, tuossa se lisenssi onkin. CC BY SA, eli eteenpäin jaettavissa tuolla lisenssillä. Niin se on ok sillain. Mä nyt lisään sen vaikka tänne sitten kyseisen kuvan ensin otan tuon muistiin tuon lisenssin tuosta noin. Ja sitten sen kuvan voi tuosta ladata. Tässä on tämmöinen painike, lataa tuosta se sitten omalle koneellesi näin. Ja siitä se tulikin mulle nyt jo. Se on nyt jo mulla tuolla ladattuna ne tietyissä kansioissa, niin mä sen siitä saa ladattua. Tässä kuvassa on vielä oikein kirjoitettukin tämä lisenssi tuohon noin. Se ei ole kyllä kovin yleistä, mutta sellainkin voi ikään kuin ajatella tekemänsä. Clemens Löcker oli tekijän nimi. Katsotaan tuosta. Se voi joskus olla joku nimimerkkikin tietenkin, että ei se aina niin tämmöinen selkeä nimi ole. Big Pie. Ja sitten se noin, Clemens Löcker. Ja sitten kannattaa ottaa aina tämä, mistä se kuva löytyy, se osoite sieltä. No tuossa on vielä tuommoinen SERP-foto, niin tuosta saa vielä vähän lyhyemmässä muodossa sen alkuperäisen kuvan niin mistä se on haettu. Niin sitten vaikka se sieltä poistuskin, niin kuitenkin tuolta se on tullut. Ja sitten lisätään se kuva nyt tähän PowerPoint-esitykseen. Mä olen sen nyt tallentanut omalle tietokoneelle. Ja se mulla tuli tänne kansioon, mihinkä se oletuksena laittaa niitä. Ja lisään sen nyt vaikka tohon sitten. Otan tuosta vielä ton lisenssin tollaan ja linkitänkin sen tohon kuvaan. Eli hyperlinkki suoraan kuvaan. Noin, niin sitten kuvaa klikkaamalla vielä päästään sinne lisenssiin kiinni, jos halutaan. Ja siinä se kuva on. Jos sen lisenssin, niin ja tää vielä tietenkin täytyy kertoa, että se oli CC BY SA. Tällä lisenssillä se oli sitten tähän jaettu ja niin näillä tiedoilla se sitten nyt on lisätty tähän minun esitykseeni sitten eteenpäin. Ja tietenkin se voi täällä itsekin kertoa, että oma esitys tulee muutenkin oleen CC BY SA. Voisihan se olla CC BYkin pelkästään tuossa kohtaa sitten vähän poiketaan siitä, missä no nyt siellä meni jostain syystä hävisi merkinnät mennä säkkiä takaisin. Mä taisin vahingossa tuuhota vaan ne siitä. Noin, nyt ne on siinä. Noin, eli mennään vielä kerran, eli tuun tänne ja noin. Tää on CC BY SA, tämä mun esityksenikin. Mulla sattuu olemaan semmoinen kuvake, jota tallennettuna tuonne omalle koneellekin, niin mä voin lisätä sen sieltä. Insert Pictures, tämmönen CC BY SA kuvake, minkä voi tähän oman esityksen alkuun laittaakin tällainen niin kuin tiedottaa, että esityksessä muutenkin tulee olemaan tiettyjä tekijänoikeuskäytänteillä suojattua aineistoja. Ja mikäli tämä on tämmöinen kokoamateos, sitä muokataan tai modifioidaan, niin kerrotaan ne alkuperäiset tiedot ja kaikki muiden kuvat, jotka siihen kokoamateokseen ehkä otettaisiin sitten. Täytyy tietenkin tähän ilmoittaa samalla tavalla ja rakentaa sitä esitystä tämän tyyppisesti. Mä näytän tässä vielä pari muuta hakua, että mistä muualtakin löytyy tai millä tavalla voitte esimerkiksi hakea YouTube-videoita ja näin poispäin. Ja sitten mä vielä teen toisen videon, jossa näytän sitten, miten voi tämmöisen oman lisenssin tehdä ja esimerkiksi oman bloginsa on lisenssoida sen avulla. Mutta tehdään nyt vielä pari hakua tässä jostain muualtakin, eli mennään vaikka sinne lisenssivaihtoehdot, otetaan tätä turhia ikkunoita pois. Ja näin, eli sisältöä.
Mennään tohon ja haetaan vaikka mobile learning sanalla vielä ja Googlesta yleisesti ottaen, niin täältä tulee sitten erilaisia sivustoja, joista löytyy erilaisia aineistoja. Mutta aina täytyy olla tarkka. Esimerkiksi tuossa nyt katsoin tuollaista sivustoa. Tässä on tämmöinen wiki-ympäristö. Tässä on vaan, todetaan täällä lopussa, että niin tämä on tämä sivusto oletuksena tällä BySAlla niin kuin lisenssoitu. Mutta aina kannattaa katsoa sitten. Täällä on esimerkiksi tämmöinen yksi YouTube-video laitettu, niin tätä kun klikkasin ja menin sinne linkin päähän, niin totesin, että ei tämä kyseinen video sitten kuitenkaan ollut sillä SAlla, että se on vaan linkitetty tähän, että kannattaa olla kuitenkin vähän varovainen, että kun siellä jotain aineistoja on, niin aina tarkastaa sitten ne että jos se tulee vaikka linkkinä tälle sivustolle jostain muualta, että mikä se alkuperäisen tuotoksen sitten niin kuin todellinen tekijänoikeus siellä sitten on tai lisenssointi. Mutta jos täällä esimerkiksi jotain kuvia olisi tai jotain tässä sivussa, niin silloin tämä kyseinen tekijä on ne sitten julkaissut tällä oletuksena tällä BySA nimellä tai linkillä. Ja YouTube-videon hakeminen voisi ehkä tuossa vielä esitellä, eli esimerkiksi mulla on tässä nyt avattu YouTube, jos paatte hakusanaksi sinne, laitan nyt tuon mobile learning, niin tuli paljon erilaisia videoita, mutta täällä on sitten tällainen filtteri. Tällä filterillä, Creative Commons filterillä, nyt jää jäljelle vain niitä, jotka on Creative Commons lisenssoituja aineistoja. Nyt katsotaan vaikka tuosta sitten, tuossa on yksi video, Benefits of Mobile Learning, on ollut Commonwealth of Learning, tämmöinen taho julkaissut sen. Show More-kohdasta nähdään, mikä se lisenssi on, eli se on tämmöinen Creative Commons by-lisenssi. Itse asiassa tässä on väitetty, että se on BySA, mutta yleensähän se YouTuben lisenssit on by-lisenssejä, eli siellä YouTubessa kun vedetään semmoisella liukuvalinkokytkimellä päälle se lisenssi siihen videoon, niin yleensä se on se CC by, muita se ei niin kuin oletuksena sieltä sillain niin kuin tarjoakaan. Näissä videoissa nyt on aina täytyy olla toki sillain huolellinen kanssa, että katsoo vähän sitä sitten, tai muissakin aineistoissa, että onko ne varmasti, jos siinä on joku nimimerkki julkaissut jonkun sellaisen aineiston, josta heti näkee, että ei se voi olla laillisesti julkaistu sinne CC-lisenssillä, niin sitten ei kannata missään nimessä siihen koskea, koska vaikka se tekijä on se rikkeen tehnyt, joka sinne on ladannut sen, niin kyllä siinä semmoista ketjutettuakin vastuuta sitten saattaa joutua edesvastuuseen siitä, jos sellaisia aineistoja lähtee käyttämään. Eli aina siellä täytyy muistaa, että vähän käyttää maalaisjärkeä ja arvioi vähän niitä tuotoksia, että jos on joku tietty ihan virallinen aineisto ja joku outo nimimerkki sen julkaissut, niin todennäköisesti saattaa olla, että ei halua siihen lupaa ollut alun perinkään semmoista toimintaa tehdä. Mutta tässä tämä nyt lyhyesti tämä, että miten näitä aineistoja voi hakea, ja tietenkin nämä YouTube-videot on sillä että niistä voi sitten ottaa kuvankaappauksia tai nauhoitteita tai muita. Sitähän ei suoraan pääse lataan niin kuin tuosta YouTubesta ihan helposti kuitenkaan omalle koneelleen, mutta kuitenkin niitä pystyy niitä videoita käyttämään ja esittää jos ne on näitä CC-lisenssoituja videoita. Tästä aineistojen hausta ei nyt tämän enempää. Te löydätte ne linkit täältä, lisenssivaihtoehdot, ja nyt mä vielä teen semmoisen toisen nauhoitteen, jossa mä sitten kerron tuossa lisenssin valitsimesta, että miten voi tehdä oman lisenssin ja esimerkiksi lisenssoida oman bloginsa sitten sen tyyppisesti. Mutta katkaisen tämän nauhoitteen nyt.